Morjesta. Mitäs teille kuuluu? Kuuluu näin. Torstai-iltana. Mä keittelin kahvia ja kahvia. Juu. Huomenna ei tuu video tai Ari puhuvähän, että jaksanko mä kuvailla mitään. Juu, mut laittakaa kommentteihin, että mitä mä oikein kuvaisin täällä mun Canonin kameralla ja näin niin. Voisi joku päivä kuvella jotain vlogia. Laitatte vaan, että mimmosta vlogia ja näin. Mut nähdään ensi videos. Se on tällä erää. Moro!